Tässä talouspolitiikkaa käsittelevän osion kolmannessa videossa siirrytään sitten rahapolitiikan puolelle ja mietitään erityisesti, miten Euroopassa Euroopan keskuspankki harjoittaa rahapolitiikkaa ja me verrataan sitä nyt muihin keskuspankkeihin. Ja lähdetään ihan liikkeelle tavallaan näistä keskuspankin keinoista ja myöskin mietitään vähän tarkemmin, että mitä se raha oikein todellisuudessa on ja miten sitä rahaa tehdään. Eli otetaan ensinnäkin tässä toi Koren kirjan kuvio 10.14, jota mä oon tämän jo näyttänytkin jo aikaisemmin, mutta tällä tosiaan keskuspankki on tällä kuvion tällä oikeassa reunassa, ja tässä kuviossa esitetään kaksi erilaista instrumenttia, miten keskuspankki pystyy säätelemään tai puuttumaan tänne talouden toimintaan. Täällä ensinnäkin toi rahamarkkinoiden suuntaan menevä nuoli, joka me on merkinnyt punaisella, on toi, että keskuspankki asettaa ohjauskoron, jolla se pystyy sitten vaikuttamaan siihen korkotasoon, mitä sitten myöskin tuolla sitten tallettajien ja lainanottajien tasolla sitten käytetään. No sitten toinen nuoli oli tuolta liikepankkista kulkee keskuspankki, ja liikepankit pitävät reservitalletuksia keskuspankissa. Eli keskuspankki voi myös niin kuin muuttaa sitä, että kuinka suuri osa, minkälainen prosenttiosuus liikepankin taseesta täytyy olla reservitalletuksina. Eli siinä on kaksi tämmöistä niin kuin perinteistä rahapolitiikan keinoa, mutta sen lisäksi tietystikin keskuspankilla on paljon muitakin keinoja. Ja yksi ehkä tärkeä, mikä ei tuossa kuviossa tule esiin, on tämä tämmöinen rahapolitiikasta ja talouden näkymistä viestiminen. Euroopan keskuspankki käyttää tämmöistä termiä forward guidance, joka on vähän ehkä hankala suomentaa, mutta periaatteessa se, että keskuspankki säännöllisesti esittää näkemyksiään paitsi rahapolitiikasta, että miten he aikovat rahapolitiikkaa harjoittaa tulevaisuudessa, myöskin, että miten he näkevät talouden kehityksen. Sitä kautta niin kuin sit myöskin markkinoilla ja yksityisillä sijoittajilla on käsitys, että mitä odottaa, minkälaisia ohjauskorkoa tulevaisuudessa osoittaa, ja totta kai nämä tulevaisuuden odotukset näkyy jo sitten tällä hetkellä sitten rahamarkkinoilla. Eli mä otin tuossa nyt uutisista ihan muutamia, tuossa ensimmäinen uutinen tuosta, että miten EKP:n päätös ostaa kriisimaiden valtionlainoja rauhoitti markkinat, jolloin sitten esimerkiksi Espanjan ja Italian valtionlainojen korot laskivat ihan hyvinkin äkkiä sitten. Että toi havainnollistaa, että miten sitten tavallaan toi sijoittajien luottamukseen vaikuttaa se, että miten EKP viestii aikomuksistaan. No sitten nämä pari muuta on ihan uusimpia uutisia, miten äskettäin EKP nosti ohjauskorkoaan ja myöskin se, että miten tietenkin niitä päätöksiä perustellaan, niillä on vaikutuksia markkinatoimijoiden näkymiin ja luottamukseen. Ja samoin tuossa on myöskin Yhdysvaltojen puolelta sitten Yhdysvalloissa on vieläkin nostettu reippaammin ohjauskorkoa. Ja siellä myöskin sitten on huolet näistä koronostoista on sitten taas alkanut vaikuttaa jo sitten myöskin muun muassa pörssikurssien laskuna. Eli tämä, miten myöskin tästä rahapolitiikasta viestitään, on hyvin tärkeää. No, mennään sitten hieman tarkemmin, että mitä, kun puhutaan rahapolitiikasta ja mitä se raha nyt sitten oikeasti on. Et joskus aiemminhan tietysti, kun esimerkiksi oli historiassa tiedetään, että on ollut esimerkiksi hopeaan tai kultaan sidottu raha, puhutaan tämmöistä kultakannasta. Et vielä ei tarvitse mennä alle 100 vuotta historiassa taaksepäin, kun esimerkiksi dollarin arvo oli sidottuna kultaan. Ja silloin periaatteessa olisit voinut, jos sulla on esimerkiksi dollarin seteli,
niin olisit voinut sitten mennä pankkiin tai keskuspankkiin ja vaatinut, että haluat vaihtaa tämän dollarisetelin nyt sitten kultaan, ja olisit sitten voinut periaatteessa tämmöisen vaihdon tehdä. Et monetkin tietysti rahayksiköt, esimerkiksi toi puntahan on tavallaan tämmöinen niin kuin periaatteessa alun perin painoyksikkö. Eli historiallisesti alun perin monesti kolikot tehtiin jostakin jalometallista, kuten hopeasta tai kullasta, ja tavallaan se kolikon arvo riippui siitä, että kuinka mikä oli tavallaan niin kuin sitten suoraan verrannollinen sen metallin arvoon. Mutta nykyisinhän näin ei ole. Nykyisin on pelkästään niin kuin meidän pankkitilillä oleva raha on yleensä tämmöisessä tietokannassa täällä niin kuin pankkien tietojärjestelmissä. Eli nykyisin ei voi enää mennä pankkiin ja käydä vaihtamassa euroja johonkin kultaan tai vastaavaan, vaan ne, tietenkin se vaihdon voi tehdä esimerkiksi jonkinlaisessa raaka-ainepörssissä, että voit ostaa sitten kultaa, mutta suoraan pankissa se ei ole. Ja tällä kalvolla oikein tärkeä pointti, että kaikki raha on oikeastaan velkaa. Et periaatteessa meidän Euroopan keskuspankki on meidän eurosta meille velkaa. Eli ne on tavallaan, setelit voi ajatella sellaisiksi velkakirjoiksi. Mutta koko rakennelmahan perustuu luottamukseen. Eli ei siellä Euroopan keskuspankilla ole semmoista, tai onhan siellä tietenkin valuuttavarantoja ja jopa kultavarantojakin, mutta ei voi mennä ja vaihtaa sitä rahaa kultaan. Eli koko järjestelmä perustuu periaatteessa luottamukseen. Ja tässä täytyy myös ymmärtää se, että aina kun otetaan tai annetaan luottoja, niin myöskin muodostuu rahaa. Eli periaatteessa niin kuin tämä on tavallaan tämmöinen tunnettu, mutta todella vaikea ymmärtää ehkä, että periaatteessa nämä liikepankithan luovat sitä rahaa, kun ne tekevät luottopäätöksiä. Ja tästä otin Wikipediasta tämmöisen havainnollistavan esimerkin tästä niin kutsutusta luoton laajennuksesta ja talletusten kertautumisesta, joka myöskin sitten havainnollistaa tätä reservitalletusvaatimusten merkitystä, että kuinka paljon sitten pankin täytyy sitten pitää siellä keskuspankissa näitä reservitalletuksia. Tässä esimerkissä ajatellaan, että reservitalletus nyt on 20%, kutsutaan myöskin vähimmäisvarantovaatimukseksi. Ja ajatellaan, että tällä lähdetään tuolta yläriviltä liikkeelle. Ajatellaan, että pankilla A on nyt tässä esimerkiksi 100 euroa. Sillä, että mistä se 100 euroa on sinne tullut, niin sillä ei sinänsä ole merkitystä. No jos tämä vähimmäisvarantovaatimus on 20%, niin silloin pankin täytyy siitä 100 eurosta 20 euroa laittaa sinne keskuspankin varantoon, jolloin pankilla on 80 euroa, jonka se voi sitten lainata eteenpäin lainanhakijoille, esimerkiksi asuntolainoihin tai kulutusluottoihin tai vastaaviin, jolloin 80 euroa sitten menee näille lainanottajien tilille. No lainanottaja ajatellaan esimerkiksi, että se käytetään esimerkiksi sitten asuntolainassa asunnon ostoon, jolloin sitten asunnon myyjällä on esimerkiksi pankissa B-tili, eli sit se raha sitten sen asuntokaupan myytä singahtaa sinne pankkiin B, jolloin pankissa B on nyt sitten 80 euron talletus. No vastaavalla tavalla sitten tämä pankki B sitten täytyy siitä 20% ottaa tuonne keskuspankin reservitalletukseksi, jolloin pankissa B on sitten mahdollisuus lisätä lainan antoa 64 eurolla. Ja taas vastaavasti tämä laina sitten käytetään vaikka kulutusluottoon, ja sitten joku pankin B-asiakas sitten käyttää sen 64 euroa esimerkiksi ostaa moottoripyörän, ja sen moottoripyörän myyjällä on tilipankissa C, joten se sitten taas tulee talletuksena pankkiin C. Joten en käy tätä esimerkkiä nyt enää pidemmälle, mutta tällä tavalla tämä talletukset kertautuu
jolloin sitten tämä reservitalletus sitten tämä kertautuu niin kauan, kun sitten tämä reservitalletusten summa saavuttaa 100 euron rajan. Eli kaikki tavallaan se raha, mitä siellä alun perin oli käytetty, on päätynyt nyt tänne reservitalletukseen. Mutta sitten nähdään myöskin, että täällähän on sitten tavallaan tänne pankkien taseisiin on kertynyt sitten talletuksia paljon enemmän. Eli jos meillä on tämä 20% tämä vähimmäisvarantovaatimus, niin silloinhan tulee periaatteessa taloudessa on sitten viisinkertaisesti rahaa. Eli päästään sitten lopulta, jos tätä jatketaan tätä luotonlaajennusta loppuun saakka, niin on sitten talletuksia lopulta yhteensä 500 euron edestä ja varantoa on 100, eli sitten antolainausta on 400 euron edestä. Eli jos vähimmäisvarantovaatimus on 20%, niin päädytään sitten viisinkertaiseen taseeseen tuolla pankissa. Eli sitä kautta tämä esimerkki pyrkii hahmottamaan, että kuinka periaatteessa antamalla lainoja pankit luovat rahaa ikään kuin tyhjästä. Ja silloin tämä keskuspankin tämä reservitalletus on tärkeä, jolla keskuspankki pystyy tätä rahan määrää taloudessa kontrolloimaan. Eli tätä vähimmäisvarantovaatimusta voidaan nostaa tai laskea ja sitä kautta lisäämään tai vähentämään rahan tarjontaa taloudessa. No mietitään nyt sitten, miten sitten keskuspankki voi harjoittaa rahapolitiikkaa. Ja otetaan tämä vastaavallainen esimerkki kuin mitä me tarkasteltiin finanssipolitiikan tapauksessa. Eli meillä on edelleen tässä tämmöinen AD-kuva tätä aggregate demand, eli kokonaiskysyntää. Ja meillä oli siellä se autonominen kysyntä. Ja ajatellaan nyt, että täällä myöskin tässä autonomisessa kysynnässä on mukana investoinnit, julkinen kulutus ja X on export, eli vienti. Ja tasapainoehtonahan muistetaan oli, että me ollaan täällä 45 asteen suoralla, jossa tuotanto on yhtä suuri kuin kokonaiskysyntä. Ja tässä nyt tässä AD:ssä otetaan nyt myöskin huomioon tuolla noin vienti ynnä muut tämmöiset tekijät tässä kuviossa. Ja ajatellaan taas, että lähtötilanteessa ollaan tuolla pisteessä A, jossa ollaan tuolla 45 asteen tasapainosuoralla. Mutta sitten taaskin käy niin, että kuluttajien luottamus heikkenee ja autonominen kulutus laskee ja talous ajautuu taantumaan. Eli siirrytään pisteestä A pisteeseen B. No tässä oppikirjan esimerkissä sitten käykin niin, että keskuspankki puuttuukin tilanteeseen ja lähtee laskemaan ohjauskorkoa, joten täällä ohjauskorkoa avulla sitten tätä korkoa merkittiin kirjaimella R, silloin myöskin, jos keskuspankki laskee ohjauskorkoa, niin myöskin sitten tuolla talletuksille ja lainoille maksettavat korot laskevat, ja silloin tämmöinen alhaisempi korkotaso lisää investointikysyntää, eli yrityksille tulee kannattavammaksi investoida. Eli nyt sitten tämmöinen investointien kasvu voi sitten kompensoida tämän autonomisen kysynnän laskun, jolloin sitten voidaan tässä esimerkissä päätyä takaisin alkuperäiseen pisteeseen A. Eli tällä tavalla sitten esimerkiksi tätä ohjauskoron avulla keskuspankki pystyisi periaatteessa elvyttämään tämmöistä, eli tekemään tämmöistä rahapoliittista elvytystä. No nyt sitten pitää kuitenkin huomata seuraavat, että mitä sitten on niin kuin keskuspankin tavoitteet. Ja yleensä tämmöinen suhdannepolitiikka tai suhdanteiden tasaaminen ei ole nykyaikana keskuspankkien tavoitteena. Olen tällä kaudella ottanut Euroopan keskuspankin EKP:n sivulta taloutteesta ja sitten myöskin Yhdysvaltain Federal Reserve, eli Fed on sitten tämä Yhdysvaltain keskuspankki.
ja miten he esittävät omat tavoitteensa. Eli EKP sanoi suoraan, että heidän ensisijaisena tavoitteena on pitää hintataso vakaana, eli torjua inflaatiota. Ja he myöskin korostavat, että hintavakaus on rahapolitiikan tehokkain keino edistää talouskasvua. Eli tässä ei tämmöistä niin kuin EKP:n mandaattiin ei kuulu tämmöinen suhdannevaihtelujen tasaaminen rahapolitiikalla, vaikka se niin kuin teoriassa olisikin mahdollista, niin käytännössä se ei kuulu EKP:n toimenkuvaan. Ja tietenkin myös tässä on myös Euroopassa se hankaluus, että eri euromaissa nämä suhdannevaihtelut voi osua hieman eri tavalla, että vaikka meillä Suomessa olisikin laskusuhdanne, niin voi olla, että sit suurissa euromaissa tämmöistä laskusuhdannetta ei välttämättä olekaan, jolloin myöskään yhteinen rahapolitiikka ei mahdollista semmoista tiettyyn maahan kohdistuvaa suhdannepolitiikkaa. Eli senkin takia ehkä tämmöinen hintavakaus on EKP:ssä otettu tämmöiseksi ensisijaiseksi tavoitteeksi. No verrataan sitten Yhdysvaltoihin, ja siellä Fedillä on itse asiassa tämmöinen kaksoismandaatti, että heillä on myöskin paitsi tämä hintavakaus, kuten EKP:lläkin, niin heillä on myöskin tämmöinen työllisyystavoite. He pyrkivät yhtä aikaa sitten sekä pitämään yllä työllisyyttä että myöskin hintavakautta. Ja tässä kohtaa on tietysti hyvä ehkä sit muistaa tämä Phillipsin käyrän esittämä yhteys työttömyyden ja inflaation välillä. Eli siinä mielessä sitten taas Fed pyrkii tasapainoilemaan tämän työttömyyden ja inflaation välillä. Ja joskus tästä tavallaan hintavakaudesta Fed on myöskin valmis tinkimään tai sallimaan korkeamman inflaation, jos sen avulla saadaan sitten pidettyä työttömyys alempana. Mutta myöskin kun otin esiin tuon Phillipsin käyrän aiemmin, niin mainitsin myös, että siitä Phillipsin käyrästä käydään myöskin paljon kriittistä keskustelua, että onko tämmöinen yhteys ylipäätään mielekäs tai olemassa. Eli siinä mielessä ehkä tämä tämmöinen EKP:n politiikka on ehkä enemmän sitten ottanut vaikutteita tuolta monetaristeilta, kuten Milton Friedman, joka ei välttämättä kaikki ei usko tähän että korkeamman inflaation avulla voitaisiin hoitaa työttömyysongelmaa. Tämä on ihan mielenkiintoista, että miten nämä tavallaan tavoitteet eri keskuspankkien välillä myöskin poikkeavat toisistaan, mutta tämä periaatteessa, että siinä tapauksessa, että tämmöinen elvyttävä rahapolitiikka auttaisi hintatason pitämisenä vakaana. Eli esimerkiksi jos sitten EKP on huolissaan deflaatiosta, että tämmöinen kuluttajien luottamuksen hiipuminen johtaisi deflaatioon, siinä tapauksessa sitten EKP:llä on perusteltua ryhtyä elvyttävään rahapolitiikkaan, mutta se ei ole missään tapauksessa tämmöinen suhdannevaihtelun, tämmöisten pienten suhdanteen muutosten niin kuin vaikutusten torjumiseen tai edes myöskään niin kuin työllisyyden turvaamiseen liittyvää politiikkaa. Ja myöskin sitten pitää ottaa huomioon, että tässä myöskin taloustieteen tutkimuksessa on aika vahvasti osoitettu, että tämä keskuspankin riippumattomuus on tärkeä tekijä. Eli tässä myöskin on EKP:n sivulta esitetty, että EKP on EKP:n riippumattomuudesta on säädetty ihan noissa perussäännöissä, ja se myöskin tavallaan sen turvaamiseksi myöskin EKP tai sitten myöskään sen nämä kansalliset keskuspankit, kuten Suomen Pankki, eivät ota ohjeita Euroopan unionin toimielimiltä tai myöskään niin kuin kansallisen tason poliitikoilta. Et siinäkin mielessä esimerkiksi Suomen hallituksen mahdollisuudet vaikuttaa tähän keskuspankin harjoittamaan rahapolitiikkaan on käytännössä melko olemattomat. Eli siinä mielessä keskuspankki Euroopassa pyrkii hyvin itsenäisesti turmaamaan sen hintatason vakauden, eikä niinkään lähde tämmöiseen niin kuin poliitikkojen toimesta
tämmöisen suhdannevaihtelun tasaamiseen pyrkivään politiikkaan. No, mitä tällä sitten on mahdollisesti vaikutusta? Otin tällä kalvolla nyt sitten eri keskuspankkien ohjauskorkojen muutoksista yli ajan. Et vaikka niin kuin tällä sitten EKP:n ja sitten tämän Yhdysvaltain Fedin tavoitteet hieman poikkeaa, niin tästä kuviosta nähdään, miten tuossa finanssikriisin jälkeen niin ohjauskorot laskivat hyvin lähelle nollaa käytännössä kaikissa keskuspankeissa. Täällä tuo sininen käyrä kuvaa Yhdysvaltain Fedia, jossa tuo tuommoinen finanssikriisin jälkeen Fed lähti laskemaan ohjauskorkoja hyvin voimakkaasti ja hyvin nopeasti, kun taas sitten Euroopan keskuspankissa tämä kesti hieman pidempään. Ja nyt sitten ihan viime vuosina nähdään, että Fed on nyt sitten pystynyt myöskin nostamaan ohjauskorkoa jo tuolta vuodesta 2016-2017 lähtien, kun taas sitten EKP:ssä on pitänyt tämä ohjauskorot tuolla hyvin alhaalla edelleen. No, puhutaan tästä hieman tarkemmin vielä seuraavalla videolla, mutta koska korot oli jo hyvinkin alhaalla, eikä tavallaan se semmoinen korkojen kautta tapahtuva elvytys oli jo tavallaan käytetty loppuun saakka. Ja silloin sitten Euroopan velkakriisin tapauksessa sitten oli koko eurojärjestelmän tulevaisuus jo vaakalaudella. Ja samoin kyllä muissakin keskuspankeissa sitten tässä finanssikriisin jälkeen, kun korot oli jo valmiiksi alhaalla, että se toimenpide oli jo käytetty loppuun, niin monissa keskuspankeissa sitten määryttiin tämmöisen määrällisen elvytykseen, eli englanniksi quantitative easing. Eli periaatteessa tästä käytiin Suomessakin paljon kriittistä keskustelua, mutta mitä tämä tarkoittaa käytännössä, niin myöskin EKP, Euroopan keskuspankki, alkoi ostaa markkinoilta erilaisia arvopapereita, pääasiassa valtion velkakirjoja, eri maiden valtion virkakirjoja, mutta myöskin periaatteessa yritysten velkakirjoja ja osakkeita olisi mahdollista ostaa. Eli sitä kautta sitten keskuspankki pystyy myöskin ottamaan taseeseensa tämmöisiä esimerkiksi eri maiden velkakirjoja ja silloin myöskin tietenkin näiden markkina-arvo vahvistuu. Ja sitä kautta myöskin tavallaan saadaan arvopaperimarkkinoille sitten lisää rahaa. Eli periaatteessa tämä on myöskin yksi keino, mitä keskuspankit on nyt tässä finanssikriisin jälkeen lähteneet käytännössä tekemään, että tuetaan tämmöisiä erilaisten arvopapereiden hintoja ottamalla niitä tuonne keskuspankin taseeseen. No hyvä. Mennään seuraavassa videossa sitten vielä tarkemmin tämmöisen reaalikoron ja tuottavuuden väliseen yhteyteen, eli miksi tämä tämmöisellä rahapolitiikalla voi olla myöskin sitten kielteisiä vaikutuksia reaalitalouteen.